Tervetuloa Siriukseen! Tämä opasvideo kertoo hieman Siriuksesta ja esittelee käsimerkit ja vartalon asennot, joita tarvitset ensimmäisellä lennollasi. Tuulettimet saavat aikaan ilmavirran, joka saa kehosi kohoamaan ilmaan. Tämä on turvallinen tapa oppia lentämään ja tuntemaan lentämisen ihanuus. Lentovyöhykkeelle siirtyminen. Lentää saa vain yksi henkilö kerrallaan. Ohjaajasi kutsuu sinua, kun voit siirtyä lentovyöhykkeelle. Nosta kädet ylös. Nosta leuka ylös. Taivuta lantiota. Nojaa ohjaajan avustuksella ilmavirtaan sisäänkäynnin läpi. Ohjaaja tukee sinua pitämällä kiinni lantiostasi ja olkapäästäsi. Kun tunnet ilmavirran, levitä kädet eteesi ja lennä. Pidä leuka ylhäällä ja pysy rentona. Vartalon asento lennon aikana. Ohjaaja ohjaa sinut tunnelin keskelle ja auttaa sinua saamaan paremman lentoasennon. Pidä vartalo suorana, kädet ja jalat hieman taivutettuina, leuka ylhäällä ja katse suoraan eteenpäin. Merkit. Ohjaaja auttaa sinua parantamaan vartalosi asentoa seuraavilla käsimerkeillä. Leuka ylös, katse eteenpäin. Tämä vakauttaa lentoasi ja näyttää paremmalta videolla. Taivuta jalkoja hitaasti. Suorista jalat hitaasti. Hengitä ulos ja rentoudu. Ohjaaja voi korjata käsivarsiesi asentoa. Yritä säilyttää asento ja siirtää molemmat käsivarret samaan asentoon. Kun vartalosi asento on vakaa ja rento, ohjaaja päästää sinut irti. Säilytä vartalon asento, pysy rentona ja nauti lennostasi. Muista, että ohjaaja on lähellä ja aina valmiina auttamaan. Lennät korkeintaan 5 metrin korkeudella. Jos menet ylöspäin, pysy rentona, nosta leuka ja taivuta lantiota, niin pääset takaisin alas. Ilmavirran nopeutta säädetään turvallisuutesi takia ja jotta pääsisit alas. Älä koskaan yritä tarttua tunnelin turvaverkkoon lentäessäsi. Pidä vartalosi lentoasennossa ja anna ilmavirran pitää sinut ilmassa. Ohjaaja opastaa sinut ovelle. Ota ovenkarmeista kiinni molemmilla käsillä, taivuta polvia, nouse seisomaan ja kävele ulos. Turvavinkkejä. Jotta lentosi olisi turvallinen, muista seuraavat turvavinkit. Pidä pukusi, jalkineesi ja kypäräsi kunnolla kiinni koko ajan. Istu odotusalueella kannustamassa muita ryhmäsi jäseniä. Seuraa lentoaikatauluja näytöiltä ja valmistaudu omalle lennollesi. Käytä melun ja paineen takia korvatulppia. Tunnelin sisälle ei saa tuoda puhelimia, kameroita eikä muita tavaroita. Jos sinulla on terveysongelmia tai jos et tiedä, saatko lentää tunnelissa, kysy neuvoa ohjaajalta katsottuasi tämän videon. Ohjaaja tapaa sinut nyt varmistaakseen, että olet ymmärtänyt ohjeet. Hän myös vastaa mahdollisiin kysymyksiisi. Ilmoita ohjaajalle, jos sinulla on jokin tavoite lentämisen suhteen. Kiinnostaako sinua lentämään oppiminen? Haluatko vain pitää hauskaa? Haluatko lentää korkealle?